Kun maapalloa kuusta katsoo, on Suomi melko kylmässä seurassa. Syyskuussa Alaskassa ja Siperiassa jo talvi. Loka-marraskuulla tännekin alkaa lunta tulla. Marras-joulukuussa on jo täysi talvi. On joulukuun toinen päivä. Menemme Lappiin. Sinipuna taivas vastassa. Lunta vielä vähän. Tulimme Kittilän kentälle. Englantilaiset tulee omalla koneellaan. Ovat vuokranneet koko Pallas-hotellin. Täällä kuu näkyy koko päivän. Koneen suuruus, ihminen pieni. Tulemme leville, hiihtäjien silta. Levin huipulla, lumi, tuuli, aurinko, teoksia. Ainutkertaisia, ken eläimyksen kokee. Kello 1, aurinko. Jo laskussa, talvinen aurinkoelämys, kun näkee tunnin sisällä auringon nousun ja laskun, tai ei nouse lainkaan, vaan punoittaa etelässä. Opastaulutaidetta, rinteet vielä hiljaisia. Laskeva aurinko värjää lumen hienosti. Olen tuulen suojassa. Aurinko etelässä. Päivän tasajalla paistaa suoran ylhäältä. Täällä elämys, tätä elämystä ei siellä voi kokea. Nuoren parin onnea, pusu aurinkolasku maisemassa. Hieno muisto leviltä. On maapallon ja elollisen luonnon onni olla juuri sopivalla etäisyydellä aurinkosta. Ja kuun törmäys maahan, saaren sen hemppumaan, on vuoden aikojen vaihtelu. Lisäksi golfvirta lämmittää. Lappi, ainutlaatuinen alue maapallolla. Juhannuksena ei aurinko laske lainkaan. Jouluna aurinko ei nouse lainkaan. Täällä tunturissa aurinko näkyy nyt noin 3 tuntia. Joulukuun alussa, alempana paljon vähemmän. Olen kuvannut aurinkon nousuja ja laskuja ympäri maailmaa. Grand Canyonissa lasku kesti 3 minuuttia. Täällä nyt 15-20 minuuttia, kun se menee niin viistoon. Kittilän lentokentältä lähtenyt englantilaiskone tuo uusia, vie toisia kotiin. Aurinko on kaukana, tästä sinne noin 150 miljoonaa kilometriä. Aurinko on iso, sen säde on 700 000 kilometriä. Lähes 2 kertaa kuin tästä kuuhun, jonne matkaa 400 000 kilometriä. Aurinko on kuuma, yli 1 000 000 astetta. Valon nopeus 300 000 kilometriä sekunnissa. Aurinkosta se kestää tulla noin 8 minuuttia. Kuusta vain vähän yli sekunti. Mielenkiintoisia lukuja voi palautella mieliin aurinkolaskua odotellessa. Lentokentällä vielä 2 konetta. Kaikki kasvi- ja eläinkunta saavat energiansa aurinkosta. Auton ja vaunun yhteisikä minun ikäni. Ylläksen valot aakennuksen yli. Taiteellisia siluetteja, mielikuvitukselle toimintaa. Kuin joulupukki.
Jukki ja Akka keskustelee. Pallaksella mielenkiintoinen tapahtuma. Saksalaiset tekee automainosta autostaan. Aika varattu 17 tuntia koko yökin. Ympäristö koristevalaistuu. Varsinaiselle kuvausalueelle ei pääse. Siellä on niin kirkkaat valonheittimet kuin päivällä kuvaisi. Tässä englantilaiset vieraat yöpyy, koko hotelli heidän käytössään. Iso ryhmä kuvasi tätä autoa 17 tuntia yhteen menon aamu 5 asti. Kyllä joku otos jo mahdollisesti onnistui. Eriksen kutunivassa vielä joutsenia. Keimiö pilvessä. Jeris hieno iso järvi. Tämä kutunniva koko talven sulaa. Vain muutama arka koskikaraa. Pakkasella talvella jopa 10 koskikaraa. Verta ja kalanpyrstö. Jäänyt saukon ruokailusta. Tässä asuu monta saukkoa, vaan ei näy nyt. Joutsenen ruoka järven pohjassa. Pitkästä kaulasta hyötyä. Jääpi muutama joutsen, että jääpi koko talveen tänne. Siinä peilaa aika hienosti kyllä. Joo. Olen kuvannut joutsenia noin 30 vuotta. Olen kuvauksen vasta puolivälissä. Ollokselta pohjoiseen sinipuna hienosti. Talvitunnelmaa tulvi. Keskipäivä lähestyy. Koivu kumartaa, kuusi kurkoittaa, taivas punoittaa. Muoniossa aika erikoinen aurinko. Koskesta nouseva höyrypilvi luo tunnelman. Muoniossa kello 13 aurinko kuulema kävi näytillä, laski saman tien. Jatkamme vielä vähän pohjoiseen. Koko valoisan ajan 4-5 tuntia taivas punottaa jostain suunnasta. Ja on ihan erikoinen tunnelma. Lännen puolella aurinko paistaa vielä pilviin. Liikenne hiljaistaa. Sonkamuotkassa kello 2. Läntinen taivas punottaa. Matkamuisto myymälän markkinointiin kuuluu poro. Sillä on purkka tuossa. Nuole tuolta sivusta. Saako hymyillä? Meneekö tämä tuota suoraan televisioon? Suomen tulevat huippuhiihtäjät leirillä Ylläksellä. Aurinkon nousua. Kello 12:30. Aurinko nousee, vaan ei näy vielä. Ja ulkolaiset. Tämä on Ylläksen etelärinne. Hieno kuusimetsä. Pohjoispuolella mäntymetsää. On valaistut ladut päivälläkin. Valot päällä. Viisi vai 12 päivällä ja aurinko noussut, mutta vähän pilves. Ylläksellä, Ylläsjärven puolella. Tällä huomenna hiihtosuunnistuskilpailut. Tänään harjoitus. Tässä rasti. Harrastimme lajia nuorempana. Nykyään luonto- ja retkikuvausta.
Kuukkelin kuvaus aina hauska. Ovat kevään poikasia. Kevät talvella jo tosi rohkeita, viihdyttävät hiihtäjiä. On hienoa seurustella paikallisen luonnon kanssa kiireettömästi. Näistä hetkistä koostuu leppoisa Lapin muistot, joita täytyy päivittää vuosittain. Tulee Lapin hulluksi. Tervetuloa joukkoomme. Elämä on mukavien muistojen keräämistä. Voi sitten vanhana leppoisesti muistella. Täällä pitkät loivat nousut ja laskut. Sopii meille. Käymme Ylläksen pohjoispuolella maisematietä edessä. Kellokas kauempana kesänkin. Äkäslompolossa poroja, joilla omat säännöt, joita kulkijat kunnioittavat. Kello vähän yli 3 ja melko pimeää. Hyvät katuvalot. Seuran kävellen, mihin porot ovat menossa. Tulee mieleen Intian pyhät lehmät kaupungissa. Valkoinen kiinnostavin kuvauskohde. Menee muutkin. Porot tuovat leppoisan tunnelman koko kylään. Autoilijoihin ja lomailijoihin ja minun välitykselläni katselijoihin on elämys käydä Lapissa eri vuoden aikoina. Vuoden aika vaihtelut ehkä maailman suurimmat. Ilmeisesti nämä ovat härkiä, leikattuja hirvaita, kun ovat niin rauhallisia. Hirvas pudottaa sarvensa rykimajan jälkeen, sanotaan nulpoksi, ja näin menettää arvovaltansa. Vaatimet eli naaraat pitävät sarvensa toukokuulle asti, ovat nyt tokan valtiaita. Horolaumaa kutsutaan tokaksi. Miten poro tarkenee talvella? Kovat pakkaset ja nukkuu lumella, eikä lumi sula alla. Sen turkki lähes käsittämättömän taaja. 4 senttimetrillä 1700 karvaa. Eli 4 millimetrillä 17 karvaa. Joka kesä tekee uudet karvat ja sarvet. Eli sopeutunut vallitseviin olosuhteisiin hyvin. Kuten tähän taajamaelämään. Tietävät hyvin, ettei autot aja päälle. Menevät he miten sattuu. Poron sorkat eli saparot. Isoja, leveitä, kantavia. On aamu kello 9, kuu korkealla. Ylläksen eteläpuolella jo valoisaa. Ison kaupan aulassa
paikalliset myyvät tuotteitaan. Ilahduttavasti paikallisuus ruvennut kiinnostamaan. Siirrymme maisematietä Ylläsjärven puolelle. Tie on todella maisematie eri vuoden aikoinakin. Nyt lumimetsä ja nouseva aurinko luovat leppoisan tunnelman. Hiihtosuunnistus käynnissä. Mukana myös ruotsalaisia ja norjalaisia. 50 vuotta nuorempana harrastin aktiivisesti minäkin. Muutama piirin mestaruuskin tuli. Nyt harrastan auringonkuvausta. 30 vuotta olen harrastanut luonto- ja retkikuvausta. Kyllä se kokonaan näkyy jo. 10-11. Pääasia, että on tyytyväinen omin otoksiinsa. Muita ei miellytä millään. Ihailemme laskettelijoita aamu- ja ilta-auringossa. 60 vuotta sitten minäkin laskettelin. Paljon luonnonmäissä kiivettiin ylös. Oltiin kankkosia ja hakulisia. Sen ajan huiput. Okei, sama sakki. Tämä on meidän sakki, joo. Aha, se onkin hieno systeemi. Sitten aurinko tuolla ja perhe koolla. Laitetaan meidän lapsenlapsille kuvaan. Silmiin osuu yksinäinen kumputunturi. On hieno. Olemme käyneet siellä. Kumputunturi. Keskipäivä aurinko etelässä. Menee pilveen. Ylläsjärvi. Takana isot laajat suot ja jänkät. Keskipäivällä Kuutamossa Ylläksellä. Kisat jatkuu. 65 miesten sarjasta Håkan Tuuleruut. Hänen loppuaikansa 58 kansa 45-42 ja 16-vuotiaiden tyttöjen sarjassa Oili Holopainen. Me laskettelemme monta kilometriä loivaa laskua Ylläsjärvelle päin. Kello 3 paloja jo tarvitaan. Kuvaus loppuu. Kuntohiihtely jatkuu. Kilpailu jatkuu aamulla. Tuttumme Emmi lähdössä. No niin, sitten loppukiri. Hyvä Emmi. Kevyesti paikka ylämäkeä. Ja aivan näillä hetkillä siellä myös Lundholm kääntää tuohon loppusuoralle. Aakenustaustalla. Nousemme kävellen ylös sivurinnettä. Aurinkolasku. Aurinkolaskua kuvaamaan. Kello 1 päivällä vaan metsä jatkuu aina vain ylemmäksi. Maisema on kuvan kaunis, sininen hetki taustalla. Ylläsjärvelle. Ylläsjärvi. Paljakalle tultaessa aurinko laskee pilveen. Aurinko laskenut. Vähän etuajassa, eli kaikki
laskut erilaisia. Pitkä ja raskas reissu nousta. Aurinko laskee kello 1. Vanha sanonta, maisema korvaa nousun vaivat, pätee nyt erityisen hyvin. Sininen hetki idässä. Siellä on haakennus. Täytyy oikein pysähtyä ihailemaan maisemaa. Tästä tekisi vaikka taulun. Sininen hetki, kello 2. Löysää pakkaslunta ruokaa sen alla. Ei näyttänyt ruokailuaan meille. Paisti puolet, pieni tunturi ennen puotsoa. Olemme menossa Inariin. On keskipäivä, aurinko kurkkaa etelästä. Pilvet hieman haittavat kuvausta. Olemme Inarissa, ei kuvattavaa. Tulemme jo etelään päin. Taivas punoittaa kello 11 Ukonjärvi vasemmalla. On hiljaista, puut lumettomia. Kun tästä ajaa juhannusyönä pohjoiseen, paistaa aurinko silmiin. Nyt keskipäivällä etelään mennessä. Täällä alkaa kaamos. Aurinko ei nouse lainkaan. Paljakalle tullessa, porot meitä vastassa. Siinä meidän poro. Vähän liioittelin. Nousin nopeasti ylemmäs, kello 12. 8. päivä joulukuuta. Saariselkä, kaunis pää. 40 kilometriä. Aurinko pitäisi nousta, mutta ei näy. Täällä alkanut kaamos. Seuraavan kerran aurinko nousee tammikuun lopulla. Ivalon kentän laskee lentokone. On täällä jotain, joka kiinnostaa varsinkin englantilaisia. Näin joulun alla. Joulupukki, kaamos, porot, hiljaisuus, rinteet, larut, maisemat. Porolla rykimaika loppunut. Tässä naaraita, eli vaatimet, ovat raskaina. Komeat sarvet päässä synnyttävät vasoja vapun aikoihin. Nyt sinnitellään talven yli. On kylmää ja ruokakin lumen alla. Kello 1:30, aurinko etelässä, vaan ei näy. Nousemme paljakalle, vain päiväretkelle. Lumettomat puut, ei kovin kuvauksellisia. Hiljaisuutta ja rauhaa senkin edestä. Olemme Paljakkavaaran tornissa. Kuvaan etelään. Taivan rannassa saariselkä, 40 kilometrin päässä. Ukonjärven suunnassa värit vähissä. Ivalojoki suistokaan, ei nyt kovin kuvauksellinen. Veskoniemen saarimaisema, ei kovin näyttävä nyt. Pikavierailu tornissa päättyy. Ja vaunulle alas. Luto on latvoilla. Saariselältä lähtee lutto. Näin alkutalvesta purot sulia.
joulukuun 9. päivä. Tulemme Luton autiotuvalle. Kaikkien käytössä ei lukkua ovessa. Lutto. Lämmityskamina ja kaasuhella. Hyvä taukopaikka. Saariselällä vain 6,6 kilometriä. Lähdemme palumatkalle. Pakkastaidetta purossa. Puron solina rauhoittaa. Lähdemme etelään. Porttipahtaalla kello 11.15 aurinkonousussa. Pikakönkällä hyvät opasteet ja silta. Tämä on ohittamaton paikka aina Lapin reisuilla, vaikka täällä emme retkeile. Silmä lepää, mieli rauhoittuu solinan seassa. Taas pakkastaidetta, kivet jäätyneet, mitä mielikuvituksellisiin hahmoihin. Vesi kuin olutta tulee suurilta soilta ja jänkiltä. Nykyään lähes kaikki kuvaavat. Hieno harrastus. Napapiirillä pysähdymme. On joulun odotustunnelmaa. Paljon ulkomaalaisia. Koristeita ja kuusia, on musiikkia, lumiukko. Meidän Lappimme on ylempänä, lähellä luontoa. Aikeana jätämme Lapin, että voimme toistekin tulla.